tämä on koskettanut mua hirveästi itteenikin tämä keskustelu, mikä tässä nyt mediassa käynnistyi liittyen juuri, että mahdollisesti taideaineiden arviointia niin kuin tulisi vähentää tai jopa ihan kokonaan poistaa peruskoulun ainakin alaluokilta. Mä en pitänyt tätä henkilökohtaisesti ollenkaan hyvänä niin ehdotuksena. Mitä ainoaan hyvää näen tässä keskustelussa on, että olemme kiinnittäneet enemmän huomiota tähän arviointiin. Eilen opetushallitushan antoi julkilausuman asiasta ja ilmoitti, että se ei aio ainakaan tällä hetkellä muuttaa näitä arviointikäytäntöjä minkään oppiaineen oppimiskokonaisuuden osalta. Minä kumminkin olen sitä mieltä, että meidän tulisi miettiä näitä arviointikäytäntöjä. Se ei johda kehittävää eikä tämmöiseen oikeudenmukaiseen ratkaisuun, että jotakin oppiainetta ei muka arvioida. Ja kuten monet opettajat onkin lehtikirjoituksissaan sitten reagoineet, niin tämähän antaisi mielikuvan, että, että joku ei oikeastaan tarvitse arviointia, joku, joku niin tuota, oppiaine, että vähemmän mieluummin osoittaa sitä sen niin kuin vähän alempiarvoisuutta. Ja, niin tuota, itse äh, olen kirjoittanut tuonne Twitteriin ja kaikkeen, että nyt on hyvä aika miettiä, kuinka niin kuin, tiede ja taide kohtaa ja kuinka äh, sekä kun puhutaan tiedeoppimisesta ja opetuksesta ja sen arvioimisesta, niin meidän mitä jos me mietittäisiin, miten taide, taiteellisuutta voitaisiin arvioida näissä ja ottaa se vahvemmin mukaan ja toisaalta taide tarvitsee myös rinnalleen tiedettä ja kuinka se sitten tässä niin tuota, oppimisen arvioinnissa ja opetuksen arvioinnissa voidaan ottaa huomioon. Että näitä ei saa nähdä niin kuin ristikkäisinä niin tuota, vastakohtina näitä oppiaineita. Olen itse perehtynyt omissa tutkimuksissa tosi paljon oppimisen arviointiin ja kansainvälisesti käydään tällaista keskustelua, että kun oppimista arvioidaan, niin huomio tulisi myös kiinnittää samalla oppilaiden kykyyn hakea tietoa, kysyä neuvoa, toimia yhteisöllisesti osana ryhmiä, tuottaa tietoa kollektiivisesti, eli ei pelkästään tämmöiseen. Niin kuin yksin osaamiseen ajatuksena siitä, että tieto on joku yksilön omassa ajattelussa vaan oleva, vaan myös sen rinnalle, sen niin tota, mitä on opittu, niin myös tämmöisiä osaamisen taitoja meidän olisi hyvä arvioida. Ja tietenkin, miten dokumentoidaan ja arvioidaan myös koulun ulkopuolella tapahtuvaa oppimista, sen todentamista ja hyödyntämistä. Nuorilla voi olla kiinnostuksen osaamisen kohteita, mitä ei ehkä huomata eikä huomioida sitten opetuksessa, mitä tapahtuu koulun puolella. Ja niin kuin parempi huomioiminen ja todentaminen niin kuin on noussut keskiöön tutkimuksissa, eli informaalin oppiminen. Sen ne saavutukset, osaamisperusta, niin sen parempi integroiminen opetukseen, että myös sitten huomioiminen siinä arvioinnissa on noussut keskiöön. Arviointi on tärkeää, se on tärkeää oppijalle itselleen ja ennen kaikkea oppijalle äh, kykyä äh, niin kuin seurata, äh, muuttaa, muokata puhutaan itsesäätelytaidoista, metakognitiivisista taidoista. Tämä ennen kaikkea on myös tämmöinen taito oppijalla, joka tulisi olla ihan itsellään, joka on yksi näistä keskeisistä niin elämänhallinta, elinikäisen oppimisen taidoista. Eli meidän on hyvä myös alkaa määritellä, mitä me tarkoitamme arvioinnilla. Jos, jos se määritellään perinteiseksi niin kuin yksilösuoritukseksi, kylmäksi testiksi, niin, niin ehkä tätä niin kuin tulisi avata. Mitä muita keinoja? Voiko arvioida ryhmän toimintaa? Kuka arvioi? Missä arvioi? Millä keinoin? Meillä Playful Learning Centerissä ollaan kiinnostuneita myös pelien, digitaalisten pelien mahdollisuuksista toimia ja tuottaa myös tietoa oppilaan osaamisesta antaen palautetta opettajalle, oppijalle itselleen ja muille tahoille siitä osaamistasosta, perustasta, mikä ehkä nuorella oppijalla tai minkä ikäisellä tahansa onkaan. Eli tämmöinen analyyttinen tieto, kerääminen, mitä digitaalinen teknologia ja tämmöiset erilaiset peliratkaisut pystyy tuottamaan, niin on hyvin mielenkiintoinen väylä myös kerätä sitä tietoa oppimisesta ja sen kehittymisestä.